Jalalla. Ei vielä, eikö niin? Ja hyvät matkustajat, olemme laskeutuneet Kanadan maaperälle Halifaxiin. Ja pyydän teitä vielä istumaan paikoillenne turvavyön kiinnitettyinä ja siihen asti kunnes koneemme on pysähtynyt. Ja olettehan sitten varovaisia, kun otatte noita tavaroita hattuhyllyltä, ettei sieltä sitten naapurin päälle pääse mitään putoamaan. Ja nyt on ensimmäinen väli selvitetty. Toivottavasti se sujui ihan mukavasti. Ja toivotan teille oikein mukavaa jatkomatkaa koko miehistön puolesta ja kaikille mukavaa kevättä. Tosiaan teille tulee uusi miehistö täältä viemään teitä kotiin ja suoritamme tuon vaihdon tuossa. Tai siis täällä. Varmaan nukkuu tässä ja sitten lähtee jollain reikään. Mina damer och herrar, vi har landat i Halifax flygfält. Och vi ber er ännu sitta kvar med säkerhetsbältena fastspända. Tidsplanen har stannat helt och ljusskyltarna har släckts. Och vi hoppas att ni trivs på den här första sträckan och vi byter besättning här. Vi säger tack och riktigt trevlig fortsättning på resan. Ei enää. Joonatan, mikä alkaa ykkösellä ja tärkeällä ollaan? Joonatan. Mä oon menossa Tampereelle. Mun eteen